No niin, moi. Joo, vaikka pelaa ne täällä, moi. Ja meikällä on tosiaan uusi kamera. Tuossa on mun webbikamera, mihin mä nyt katon. Ja tuossa on mun kamera, mihin mä nyt katon. Ja kohta mä laitan tämän uuden kameran päälle. Ja mä eka kerron vähän, että mikä kamera mulla on ja mikä oli aikaisemmin. Mutta sitä ennen, laita kanava tilaukseen, jos tykkää videosta. Ja ennen kaikkea, tilaa kanava, jos et ole vielä tehnyt. Ja muista joka kaikille kavereille. Mutta joo, tosiaan. Eli meikällä oli, tai on ollut käytössä tässä vuoden ainakin tämä Logitechin C920 tämmöinen webbikamera. Se on kyllä tosi huono. Huono kuvanlaatu, te näette kuinka tämä on jo vähän niinku perunaa tai koko laatu. Mutta joo, ja tosiaan nyt meikäläinen sitten hommasin tämmönen Canon EOS M6, tämmönen minijärkkäli, digijärkkäli kamera, ja joo. Ja meikäläinen voi sitten nyt sitten vähän näyttää, että minkälainen tämä uusi kamera on. Elikkä tähän aivan kohta, niin mä laitan tämän ihan siihen uuteen kameraan. Niin se laatu sitten näyttää. Ja kertokaa hei ihmeessä, että mitä mieltä olette laadusta, että onko parempi. Ja joo, myönnän, vielä on valoisuus huono, mutta siihenkin tulee ihan lähipäivinä korjausta. Voi olla jopa, että huomenna tulee jo korjausta tähän valoisuuteen. Ja joo, mutta mä vaihdan nyt siihen uuteen kameraan. No niin, tähän uuteen kameraan. Ja kuten näette, niin naama on paljon tarkempi ja sellaista. Mutta tässäkin ikävä kyllä vielä näkyy tätä perunaa tai tämmöistä juttua, mutta siihen tulee todennäköisesti huomenna korjausta. Mutta tosiaan tämä kamera tulee eristä kulmasta nytten, että en tiedä haittaako, kertokaa mitä olette. Mutta tosiaan, mä lykkään tämän näkyy tämän mun Roden mikkikin täällä sopivasti. Mä tykkään ja ehkä moni muukin pitää just tälleen kameraa ja joo. Tosiaan, kertokaa ihmeessä, mitä mieltä olette tästä meikäläisen uudesta kamerasta ja että onko parempi laatusta ja sellaista. Joo, ja eikä mä oikein sen kummempaa ja tosiaan valoisuus tulee parantumaan, älkää huolika siitä, vaikka tämä nyt näyttääkin. Mä näen itsekin tässä kuvassa, kun tällä hetkellä tämmöstä perunaa, mutta älkää huolika siitä. Ja tosiaan tämä on siitä nyt hyvä, että jo mua pitää että mä saan esiin kuvan vaikka laitettua. Mä vaan nyt tähän esimerkin. Mä heitän nyt vaikka sen perunaan vaikka tuohon, niin mä saan tuohon laitettua paremmin niitä kuvia. Tuonne yläkulmaan, kun tuo kamera tulee tuolta. Ja joo, eikä mua oikeeta tosiaan sen kummempaa. Ja tykkää tosiaan minusta ja hyvä kanava, jos et ole vielä sitä tehnyt. Ja joo, eikä mua muuta. Se oli ensi video. Moi moi! Vielä tähän loppuun, niin mä voin vaikka tehdä vaikka näin sitten jo. Mulla on kaksi kameraa ja mä haluan vähän erilaista videota. Niin mä voin vaikka niin kuin tällä tavalla käytännössä pystyn laittamaan kaksi kameraa. Ja elikkä vasemmanpuolimainen on tämä uusi kamera ja oikeanpuolimainen sitten se vanha kamera. Joten kertokaa ihmeessä, kumpi on parempi ja joo. Oma mielestä, että tämä uusi on kyllä paljon parempi. Paljon parempi valoja kaikki, mutta joo. Kertokaa tekin miipiä. Tykkää videosta ja tilaa kanava. Sekä heitä myös kommenttia tästä kamerasta, että mitä olette tästä.
Onko mä vielä laatu? Mutta joo, nyt. Joo. Moi moi.